Häppäkää. Kokko lähti ne, metsäs kuuri ja himees, äänes tuppa tuulessa. Anna käppäkää. Hurraa! Kalli. Nyt jäävät naapurit kovet. Sulla on kyllä onnistunut. Muutenkin loomulikult. Kalli. Aitää. No, putke riitest lähti ja tulke edasi. Oi, Eero. Oi. Onneks onko? Mulla ei mulla. Tulke edasi. Putke paljaksi. Laukrut yksin armattaan. Tää on